Hän ei ole edessä moottoria sitten ollenkaan. Tässä on moottori tuolla kuljettajan ja apukuljettajan takana. Painonjakauma on ihan täysin erilainen. Renkaat ovat hieman isommat kuin äskeisissä autoissa ja nuo rengaskoothan määräytyvät myöskin sitten tuon Trial-luokan mukaisesti. Ja niin kuin äsken sanoin, niin nyt sieltä kääntyy takarenkaatkin, eli tässä autossa molemmat akselit ovat erikseen kääntyileviä. Ja sillä saadaan hienosti lähestyttyä vaativiakin kohteita. Ja tällä hetkellä radalla, kun ovat peipot, niin he ovat myöskin tällä hetkellä hallitsevia Suomen kupin mestareita. Ja tämän vuoden kupissa on myöskin piikki paikalla, eli kyseessä erittäin kokenut ja menestynyt kilpapari. Ja todellakin tässä autossa on Saabin turbomoottori. Pikkaisen eroa noihin kahteen ProModik-luokan autoon, eli siellä oli V8-koneet. Tässä on todellakin ihan tuollainen rivi 4, mutta turbolla höystettynä, että kyllä sieltä potkua löytyy kuitenkin. Betoniporsaskin sieltä siirtyy takarenkaan alta, mutta ei tunnu olevan mikään este tuolle autolle. Ja annetaan Peipoillekin sinne aplodit. Todella hienosti nousee. Paljon vaivattomammin kuin nuo ProModik-luokan autot. Ja jos olette kiinnostuneet tästä Offroad Trialista, niin näitä autoja on mahdollista nähdä tuolla ihan live-kilpailussa. Seuraava kilpailu on heti tuossa syyskuun alussa, eli vain vajaa kuukausi, niin Mäntsälässä Arctic Truck Offroad Trial-kilpailut. Ja todellakin matkaa tuonne Mäntsälään nyt ei ole ihan hirmuisesti, joten pääsette sinne sitten näitä autoja oikeisiin olosuhteisiin, maasto-olosuhteisiin seuraamaan. Sen lisäksi, että nämä autot kippailevat myöskin siellä Mäntsälässä, niin siellä on myöskin noita radioajettavia RC-autoja, jotka ovat myöskin mukana sitten omassa kilpailussaan. Se on hirvittävän näppärän näköistä, kun noita takarenkaatakin pystyy tuolta kääntämään, niin noita esteitä pystyy kiertelemään. Ja meinaa lipsahtaa sinne vaan oikealle, vasemmalle myöskin se prototype-luokan auto joutuu sen Peipojen auto hakemaan sinne hieman toisenlaista kulmaa. Todellakin tämä pariskunta, joka tuolla prototype-autolla parista siellä on kyse. No nyt näyttää nousemaan ne eturenkaat sinne. Siinä on semmoisen kulma ja takarenkaita vähän sen parempaan suuntaan, jotta saadaan auto linjattua tuonne kontin päälle. Ja ilman ongelmia annetaan myöskin Peipoille apua.